Itävalta on lähettänyt meille tällaisen myynnin. Ahaa, mitä siinä lukee? No, siinä kuule väitetään, että muovi ei kestä mitään. Kyllä kestää. Lähdetäänkö testaamaan? Me lähdetään testaamaan. No niin, punnitaan astioiden painot. 17 grammaa. Lasipullo 426 grammaa. Muovipullo 29 grammaa. Nyt toimii. Testataan iskun kestävyyttä. Otetaan toi pois. Eikö toi ole? Lasipullo. Kestääkö lasi iskuja? Ei. Tikki meni. Muista aina siivota jälkesi. Entäs tölkki? Ei, ja löytyy reikäkin vielä. Aika heikkoa. Entäs sitten muovipullo? Se kestää iskuja. Potkaise sitä tässä. Pannaan vielä kerran. Näin. Muovi kestää. Kokeillaan, miten hyvin hajoaa erilaiset pullot. Lasi, muovi ja alumiini. Ei hajoa. Alumiinitölkki. Vammautuu. Sitten menee lasipullo seuraavaksi. Saas nähdä miten käy. Sanotaan, että muovi ei mukavasti kestä mitään. Nyt me näytetään, että mitä se kestää ja mitä ei. Eli tässä on polykarbonaattilevyä. Vähän revistä irti, että näette, että se on kirkasta. Kirkasta levyä ja tää ei hajoa. Ja miten kävisi lasille? Ja sitten jos on seuraavana, mä näytän. Ja tää kestää sitten niinku lyödä. Näin. Muovi kestää kyllä. No niin. Nyt otetaan se. No niin, seuraavaksi kokeillaan kuinka polypropeni kestää iskuja. Hyvin kestää. Eri hyvin. Näin. Että muovi kestää aina. No, saadaan katko pois. Seuraavaksi katsotaan vielä ihmeellisempi muovi. Eli tämmöinen aramidikuituinen muovi. Eli meillä on tämmöinen terävä pukko. Mä näytän, että se on hyvin terävä. Menee poikki. Seuraavaksi syntyy uhkarohkea temppu. Simsalabim, vai miten se sanotaan. Eli mä näytän, että tämä kuitu kestää vaikka mitä.
on sitten tehty. Mitäs meidän kävi? Hyvin kävi. No niinhän siis kävi, että kyllähän se muovi kestää. Niin, me menettiinkin. Parhaiten se kesti niistä 3 materiaalista kaiken kaikkiaan ja keveytensä puolesta vielä aika ylivertoa tavaraa. Joo, ei. Muista minkä. Ei. Mut No, kyllä se täytyy myös muistaa, että vaikka muovi on oikein suunniteltuna ja oikeassa paikassa hyvä tuote, niin kyllä siitä väärin suunnittelemalla voidaan tehdä heikkoakin tavalla. Näin on. Kiinan muovi on erikseen. Kiinan muovi on erikseen, joo. Että suunnittelun tärkeys siinä tulee tietysti. Ja pitää muistaa, että joihinkin tuotteisiin joku muu materiaali on varmasti parempi vaihtoehto. Miten se meidän kollega sanoo? Näin on. Oikea materiaali oikeaan paikkaan. Siinä on suuri viisaus. Kyllä. Palataan asiaan. Seuraavalla kerralla seuraavat myytit vai miten siinä? Näin on.